tässä kun pari vuoden tauon jälkeen keikat on taas lähtenyt käyntiin, just esimerkiksi näiden Tavastian keikan, joka oli siis eeppisen hyvä, niin miltä se tuntuu, että kun vihdoinkin oikeasti se pyörä on taas lähtenyt pyörimään ja oikeasti voi vetää jotain muutakin kuin pistokeikan siellä täällä? Sanoppa sinä! No, Henkko itselleen ainakin on ollut aika iso asia, koska mä taidan olla bändistä ainoa, joka tekee näitä vähän niin kuin päivätyökseen. Niin sanotaanko, että töitä ei ollut pari vuoteen niin hirveästi. Ja on löytynyt ehkä vähän sellainen täysin uusi arvostus tätä koko hommaa suhteen. Että niin kuin jossain kohtaa en uskalla sanoa, että olisi leipiintynyt hommiin, mutta rupesi olemaan vähän semmoinen, että niin kuin taas mennään ja aina samoja biisejä ja niin päin pois. Nyt on ollut vaan lähinnä ihan helvetin hauskaa olla taas liikkeelle. Tien päällä on kiva. Joo. Niin semmoinen, että vihdoinkin tänne näitä samoja biisejä. Joo, aika lailla. Plus, että meillä on aika paljon uutta kamaa. No on meillä tosi. Meillähän oikeastaan setissä se melkein koostuu täysin uuden levyn biiseistä. Että siellä ei ole kuin kaksi, mitä jätetään soittamatta. Ja vaan nekin vaan sen takia, että ei ole vaan kerennyt niin kaiken moottoripyörien korjaamiseen ja muu ohella niin harjoitteleen tarpeeksi. Niitä ei ole kehannut treeneittua. Mutta joo, mitä tulee tähän varsinaiseen kysymykseen, niin mä oon niinku sillä lailla tosi onnellinen siitä, että ihmiset on niinku kuitenkin löytäneet meidät niinku taas pitkän tauon jälkeen ja vielä tämän koronahässäkän niinku jälkeen, että keikoilla on niinku ollut ilahduttavan paljon jengiä ja kiihkeää. Kyllä, hikistä ja kaikkea. Mutta teillä oli tosiaan aika pitkä tauko, niin kauan siinä kestää, että koneet ikään kuin itsellä käynnistyy uudestaan ja se rupeaa tuntuu taas semmoiselta, että tätähän meidän oikeasti kuuluu tehdä. Jaa. Kyllä siihen ainakin 2 kuukauden keikat tarvitaan, kun ei treenata pohjille yhtään. Niin, meillä on vähän se, että kun me ei tosiaan treenata, että me mennään yleensä yhden treenin. Mä en ymmärtänyt, että treenaaminen on teille vähän silleen haasteellista. Niin, yhdessä treenaaminen. Niin. Kyllähän meistä jokainen niin yksilötasolla niin tekee älyttömästi töitä, että voidaan niin kokeilla. Niin kuin Tavastialla oli, esimerkiksi otettiin yksi uusi biisi settiin, ilman että sitä oli kokeiltu ennen soundcheckia niin missään treenikämpällä tai muuta. Että soundcheckissa katsottiin, joo, kyllä tämän kehtaa vetää, ja tiedätkö, että niin apina tipahti seljästä, että yes. Ja keikallakin vielä piti spiikata, että Että kyllähän se nyt lähtee. Joo. Oletteko te aina ollut noin treenaamaton bändi? Ei. Tuliko yhdestä sun? Itse asiassa tänään meillä oli justiinsa puhe tänne ajaessa tuossa Adolfin kanssa, että siis aikanaan treenattiin viikoittain käytännössä. Joo. Ja vähän naureskeltiin sitä, että se ehkä näkyy jopa tänäkin päivänä jonkin verran siinä vielä, että siis yhteensoittoa on takana aika paljon. Niin. Ehkä siksi ei nykyään tarvitse treenata niin paljon. Joo, mutta ei sitä puolta ei tosiaankaan voi väheksyä, että meillä vaan tämmönen niin yhteissoittohomma, niin sitäkin mielellään tekisi enemmän, mutta elämässä on niin paljon kaikkia muutakin, että ei vaan niin vuorokaudessa taho tunnit riittää. Mutta niin. Sinänsä hyvä, että kaikki treenaa tosiaan niin kuin Rene sanoi, joo, itsekseen. Kyllä, joo. Et siis kenenkään perään ei tarvitse katsella. Joo, viimeksi tänä päivänä niin oli tuolla maaseudulla, niin mulla oli keskellä pihaa mikkiständi pystysä ja mä siellä niin juhannusmatkailin, että iloksi pelkisän sortseensa. Vetelin menemään ja naapurin mummu mahtaa olla ihmeissä, että kuka meillä asuu naapurissa. Mitä täällä tapahtuu? Kyllä. Oliko kertaakaan tuon pitkän tauon aikana semmoista fiilistä, että et eiköhän tää ollut tässä? No, ei oikeastaan. Että siinä ennen kuin vähän levyn äänitykset niin kuin oli niin kohta. Mä just meinasin sanoa, että sitten kun laulut oli purkissa, niin sitten niin, voi. Niin, siinä vaiheessa kun niitä piti ruveta purkittaa, niin silloin oli elämässä semmoinen hyvin hauras hetki, että ei oikein ollut poimia, että hyväkö jakso hengittää. Ja ulkoilukin oli semmoista käpyttelyä niin kuin vanhalla isännällä, mutta sitten kun sen levyn sai purkkiin ja sitten niin kuin ensimmäisiä keikkoja alle, niin sitten mä jotenkin itselleni kerroin tällä lailla, että mä annan tälle vielä mahdollisuuden, että antaa nyt ajan kulua ja haavoja parantua. No paraneeko ne? En mä tiedä. Niin, no mitäs Heikki? Ei oikeastaan. Ainoa tietysti, että kun pitkäksi venyy tauko, niin totta kai sen rupeaa jännittämään sitä, että jatkuuko se homma, mutta ei niin kuin omasta puolesta ollut missään kohtaa semmoista, että haluaisi lopettaa. Niin. Joo. Oliko kertaakaan semmoinen fiilis, että epäröitte sitä, että onko ne fanit vielä siellä? Kyllä se ehkä vähän jännitti, ainakin Henkko kohti itteeni. Kyllä se jollain tasolla mielessä käy. Justiin niin kuin mä totesin jossain tässä ihan alkuvuodesta, että kyllä niitä keikkoja voi sen eilisen niin kuin levyn menestyksen myötä myyä,
vielä niinku kierroksen, mutta tuleeko sinne ketään? Luojan kiitos, sinne tuli. Eikö toi vähän sellainen suomalainen tapa ajatella, että ei sinne varmaan ketään tule? Joo, on siinä kyllä sitäkin, että ei meillä päin ole, mistä kotosi on, niin ollut niinku sillai, ei kuulu tapoihin niinku paukutella henkseleitä, varsinkaan katteettomasti. Että kyllä ittiä voi kiittää sitten, kun on aihetta, mutta noin niinku muuten, niin lähdetään sillai varovaisella realismilla liikenteeseen. When All the Rivers Are Silent-levy on saanut ensinnäkin ihan järjettömän hyviä arvioita ja olen kuullut monen sanovan, että et siis mahdollisesti teidän paras levy ikinä, niin missä vaiheessa te sen itse muusikkona tiedostaa, että et okei, nyt ollaan oikeasti jonkun aika hienon äärellä? Kyllä se varmaan jollain tasolla tietää siinä kohti, kun niitä sovituksia miettii, että miten laulu istutetaan näihin sävellyksiin, mutta itselle ainakin lopullinen niin kuin vastaus tuli vasta siinä kohti, kun Bukreni oli sen miksannut, että okei, että se jotenkin niin kuin se kaikki, se visuaalinen puoli ja miettiminen ja tekstit ja ne kaikki saa sitten semmoisen jonkunnäköisen muodon, että mitenköhän tuota nyt kuvailisi. Tuota voisi oikeastaan kuvailla sillä lailla, että silloin lapsena, kun oli joku 3-14 ikäinen, silloinhan piirreltiin vihkojen reunoihin bändiä ja haaveiltiin niin kuin niistä musiikista, niin tänä päivänä sen jutun pystyy pukeen niin kuin musiikilliseen formaattiin, mitä sulla niin kuin päässä on. Että sulla on niin kuin semmosia kavereita, jotka pystyy sen niin kuin toteuttaa. Että niin. Itsehän on niin kuin varsin kädetön ihminen, mutta näin. Niin. Numerok, pitkän linjan festivaali, niin mitkä on teidän ensimmäiset numerot muistot? 2002 Diablon keikka täällä. Ja mullapa on tämmönen ilmoitusluontainen asia, että meidän bändin niin kuin tämmönen esiintyvä artisti ura on alkanut Nummirokista tasan 25 vuotta sitten tuolta Salakarin lavalta. Me päästiin jonkun demokilpailun perusteella soittamaan tänne ja se oli niin kuin minun ensimmäinen oma myös niin kuin festivaali kokemus. Että tää on niin kuin, tää nyt on historian siipien havinaa ilmassa tänä 25 iltana. 25 vuotta kuinka monta kertaa käy silleen, tai tajuaa sen, että helvetti me ollaan tehty tätä kauppaa. Mä oon tajunnut, kautta Virtanen kertoi tämän mulle. Ja lähetti vielä kuvan todisteeksi, että tuolla ollaan ollut. Ensimmäinen festarikokemus siis ikinä? Ikinä, joo, numero. Ei ole jättänyt ilmeisesti hirveästi traumoja. Heti löysä pois. Ei, se oli mukava reissu, että kokemus oli niinku tosiaan niinku itselle aivan niinku ennen kokematon. Kyllä mä tietysti tiedän Kalajoen hiekkasärkillä, että festivaalimeininki tuohon siellä juhannusfestivaaleja ollut. Että sitä on niin kuin tavallaan sivusta käynyt kattoon, mutta koskaan ei ollut sillä tavalla metsässä noiden peikkojen kanssa ryönäämässä. Se oli ihan uutta itselle. Kuinka paljon semmosia niin kuin hyviä muistikuvia jäi tuosta reissusta? No kyllä mä muistan, että Kemppaisen Timo, joka silloin oli rumpalina, niin poltti itseensä kyllä niin kuin todella pahasti sillä reissulla. Se on jäänyt mieleen niin kuin päällimmäisenä. Sitten toinen, että me oltiin Virtaseen semmosella Chevy Blazerilla liikenteeseen. Ja tämä Kemppainen, joka oli tämmönen isompi kaveri, niin se otti tämmösen valmis lihapyörykkä pussiin. Ja se aukasi siellä kuumassa autossa. Vakuumi, kun levähti sinne autoon, niin ikkunat aukesi niin kuin melko nopeaa. Nämä kaksi asiaa tulee päällimmäisenä mieleen. Selkeästi niin kuin jäänyt on. Niin kuin syvälle. On muistijäljet, joo, kyllä. Kuinka pitkälle te olette miettinyt Diablon tulevaisuutta nyt, että mitä tapahtuu, sanotaan, seuraavan 5 vuoden aikana? Heikki? Mitä mä tohon osaan sanoa? Mä oon itse asiassa aika lailla. Miten sä haluaisit, että se voisi olla? Sanotaanko, että seuraava julkaisu, jos tulisi nopeammin kuin 7 vuoden päästä, niin sitten mä olisin tyytyväinen. Et sanotaanko, että 2-3 vuotta olisi optimaalinen, mutta katsotaan. Se voi olla kyllä tiukkaa, mutta mä oon vähän itselleni myynyt tätä ajatusta sillä lailla niin kuin varovasti, että tämmönen joku EP-trilogia olisi niin kuin, se olisi nopeampi syklistä ja sitä voisi tehdä jonkun, kun vaan sen, saa sen johtoajatuksen päähänsä, että mistä sen niin kuin, tavallaan niin kuin rakentelisi, niin se voisi olla tosi jännä juttu. Katsotaan sitten 7 vuoden päästä. Niin, siinä menee sitten 21 ei tullut EP-trilogia. Tuli tää sinkku. Joo, tuli tää sinkku. Hei, tässä pari tuntia, onko niinkään kauan kuin suurin piirtein siellähän joo. Te olette sitten tuossa viereisellä lavalla, niin millä fiiliksillä? Aika lämmin on. No niin minä olen onnellinen, jos kerkiä linjat sekin tekee, niin kyllä mä pärjään. Sä oot vähän tyytyväinen. Mä oon vähän tyytyväinen. No mut ei, siinä sitten kun vaan mennään. Kiitos. Avot. Kiitos.